No niin, kato, me kattoo sitä tuon. No niin, me kattoo sitä tuon. Näin. No niin, jes. Hyvä, toi on homma hoidettu. Nyt pitää vielä hoitaa lisää. No niin. Nyt hoitetaan se valmiiksi. Tästä tulee... Ei tonne. Mä tiedän. How is this possible? Mistä kansia ei oo? Mitä kansia? Siitä minä piti laittaa. Tossa. Mistä? Se on ok vaan laittaa. Joo, mutta mä en ole ihan varma, että mihin näistä ne pitäis pistää. No okei, riittää nyt toistaiseksi meille. Sitten käydään kokeilemaan. Tuisku. Miksi sä pidät huppua päässä sisään? Näin niinku mä kukaan. Mitä?